Olympian keskipäivä-alueelle, jolloin tämä on kyllä, että sinä olet sinulle hieman vieraksena tuo numero 10 tuossa KPV. Voisiko sanoa, että 10 paikallakin, eli Haijerman on ottanut nyt sitten numeroita 10 pois omasta numerosta ja vetää sitten ihan päällikkötason numerolla tämän kautta. On tämä parempi kuin se 69, millä se pelasi aikanaan. Onko se pelannut? On. Okei, okay, ja sitten tulee hyvä tilanne. Nyt aukeaa Kauppila, kääntää ja se on 1-0, kun Jumma etaa. Liukkuu pallon maalin, en tiedä sitten, oliko se Jumma etaa, joka sen liukkuu sisään vai menikö se sitten omaksi maaliksi. Mutta Kauppilalta hieno kääntö sen taka-alueelle. Johon japaninen vahvistus, Shonen Maeta juoksee ja liukkuu. Lopulta katsotaan nyt kenen kautta se menee, mutta tää oli hienosti. Kyllä se on Maeta maali, no on se Maeta maali. Mutta nyt täytyy sanoa siinä kyllä, että MP3-linja, niin ei tuollaista syöttöä saisi tulla noin vapaasti taka-alueen. Joo, ja se nukahti niin kuin vähän aikaisemmin, että Kauppila pääsi aika hyvän. Toki teki hyvän aloitteen, mutta pääsi niin kuin, vähän tuli semmoinen olo, että nyt nukuttiin huolella. Koska oli aika paljon taitoa. Joo, ja, mutta toi oli hienoa, että koko ajan pelaajat liikkuu. Tuntuu, kun se oli niin välillä staattista aikaisemmin vuosinakin. Mutta tuossa liikuttiin koko ajan kolmion pyöriä. Se näytti parhaimmillaan jopa semmoista hyvän tuuliselta höntsältä. Sitten mennään kohti boksia ja pilkku. Kyllä. Ja taas tuosta noin selkeä aloite linjan taakse, pallo sinne. Että on hirveän raikasta tämä KPV-pelaaminen. Okei, ensimmäinen matsi tälle kaudelle, niin kuin aikaisempiin verrattuna. Tämä on tosi raikasta tämä pelaaminen. Kytölaaksoa siinä rikotaan, hänet revitään tässä kumoon. Siellä on käsi kiinni olkapäässä. Ei toi mikään hirveä kontakti ole, mutta ei nyt ruveta tuomitsemaan, tai sanotaanko tuomarit tosta vaan, että he tuomitsevat nämä, mä en ota tähän sen kantaa, kyllähän tuossa kontakti on. Niin, tuossa on ehkä se enemmän se, että onko rikkiä vai ei, mutta se antaa mahdollisuuden tuomarille viheltää sen. Joo, ja tullaan sinne niin kuin vähän tuota numero puolelta, ja onhan se selkeästi, ote kiinni. Siitä rankkaria kasi pallon taakse, tätä ei varmaan kukaan peikannut eri tavalla. Sebastian Malmströmiä näin! Ei se paljon Sebastian Malmström näitä tilanteita jännittelee. Hän laittaa siinä kauden avausmaaleissa sisään pilkulta. Ja kotijoukkue KPV on tarvinnut 16 minuuttia kahden maalin tekoon. Aki Lyski puhui raikkaasta joukkueesta, mutta tää on nyt raikasta. On tää raikasta, että tuota, äärimmäisen tehokasta. Jos ajatellaan, että tämän pelaaja on ollut käytännössä, jos otetaan tämä rankkari pois, niin ihan samanlaisia tämmöisiä puolikkaisia paikkoja. Anteeksi, keskityn. Katsotaan tota. Tätä on harvemmin nähnyt. Kotari johtaa 2-0. Sitten välillä perusteitakin, että ei se kuitenkaan niin KPV viime vuonna ei kaatunut maalivahteihin tai maalivahtiin. Ja nyt tulee Hermanin paikka, kattokaapa tätä, Harri nostaa! Ai, kun on kaunis maali. Se on ensimmäinen maali Hermanille, kyppipaita, nyt lähtee Losarekki, katsokaapa tätä. Nyt on kyllä sen verran kovat juhlat käynnissä, tuolla Losarekki juoksee jo tuulettamaan, kun Harri Hajerman laittaa nyt sitten jo. Voisiko sanoa, että Laliga-tasoista putoavaa haavalehteä takaa yläkulmaan. Hyvät naiset ja herrat, joukkueen oma kansalti, kymppipaino täksi kaudeksi, Harri Hajerman. En tiedä, aluksi katsoin, että vittekö se edes tuulettaa, on sen verran päällikkö äijä, mutta kyllä se sitten vähän vii. Siis. Tuomaristo ei näe missään tapauksessa tuota kontaktia pilkun arvoisena. Hölttä. Heimonen nopeasti sinne kapteeni Töninille, jonka nosto on kyllä hyvä keskisen. Se on hieno nosto. Sitten tulee kakkospallo ja siitä tulee sitten se kavennusosuma, kun Liukkonen aloittaa myös maalinteon. Sitten tämä oli se kappulemus keskinen. Eikö se Liukkonen ollut, joka se maalinteon? Joo, kyllä se Liukkonen oli. Niin, mun mielestä se oli Liukkonen, joka niin kovalla itseluottamuksella keskinen lähti sitä palloa hakemaan. Kyllä se joo Liukkonen, joka sen iskee maalinen tästä. 1-3 kavennus. Se oli ihan hyvä peli MP:tä tuossa KPV:n 20. Joo, mä justiin mietin tuossa niin Dunin pelaston pallon tonne. Et nyt oikeastaan ensimmäinen kerta, kun siinä pääsee joku KPV:n muodon sisällä kääntymään. Ja sitten kun se pelasi sen pallon, niin oikeastaan yksi poikittaisiin. GPK-paidosta. Arjan, Goljahan Por tulee varmaan vähän tuohon Big Backin rooliin. Joo, ja hän on varsinkin ylöspäin on kyllä hyvä suorittaja, että tota, niin katsotaan mitä tuo tullessa on. Hyvä veikkaa, sieltä tulee sitten upea maali, kun minä vielä otan täällä vielä vaihtoja ylös, niin samalla huomaa, kun keskinen tykittää upeasti pallon maaliin. Täällä on tänään nähty ihan hienoja Eurogoal-maaleja. Katsokaapa nyt tätä, kun Topi Keskinen näyttää, miten pudista pelataan. Oli todella komea maali.
Ja pallovaikut vaihtaa kentältä pois. Numero 12 Umikori kummipelaaja Kyle Kurina. Ja 3-0 on muuttunut 3-2. Joo, ja 25 minuuttia noin peliaikaa jäljellä. Että tota.